tässä näemme oikein suunnatun peltipoliisin. Sieltä tulee auto. Toivottavasti se tulisi nyt silleen, että toi välähtäisi tää kamera. Voi harmi. Tässä on poliisi ollut kyllä varmastikin 3 promillen päreessä, kun tätä on tähän laitettu. Kamera kuvaa siis tänne päin. Mitä sieltä löytyy? Sieltä löytyy pelto. Dennis katselee työhuoneessaan, että onpas tolla jäniksellä paljon hevosvoimia. Kato, serkku tulee perässä vielä lujempaa. Serkulla on ainakin 230 vauhtia. Tästä mallia kameran suuntaukseen kaikille poliiseille. Näin. Se kamera kuvaa oikeaan suuntaan. Tämä ei kiusaa kansalaisia, vaan se kuvaa kaunista maalaismaisemaa, joka rentouttaa Dennisin ihan varmasti siellä työhuoneessaan. Ja hän tulee iloiselle tuulelle, kun hän katselee tämän kameran kuvaamaa kuvaa kahvikuppusensa ääressä. Kyllä Suomen poliisi saa ihan varmasti ylinopeudet kuriin. Kauniilla, rentouttavalla maalaismaisemalla.